Arvoisat kuulijat, tervetuloa Jukka Linnan väitöskirjan julkiseen tarkastustilaisuuteen. Tässä tilaisuudessa oikeustieteen kandidaatti Jukka Linna puolustaa väitökseksi tarkoitettua tutkimustaan Yhtiöstä opettaja, systeemiteoreettinen tulkinta ammattikorkeakoulujen yhtiöittämisestä. Vastaväitteenä toimii oikeustieteen tohtori, professori Matti Rudanko Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulusta. Tiedekunnan määräämänä kustoksena julistan oikeustieteen kandidaatti Jukka Linnan väitöstilaisuuden alkaneeksi. Väittelijä on hyvä ja aloittaa lectio precursorian. Olkaa hyvä. Arvoisa kustos, arvoisa vastaväittäjä, hyvät naiset ja herrat. Oho, anteeksi. Näillä sanoilla opetus- ja kulttuuriministeri avasi eduskunnassa uuden ammattikorkeakoululain lähetekeskustelun. Kyse ei kuitenkaan ollut äkillisestä valaistumisesta tai edes tehokkaasta katumisesta. Ammattikorkeakoululaki hyväksyttiin lähes hallituksen esityksen mukaisena. Soraääniä kuului vähän ja suurin osa näiden äänten päästelijöistä on tänään tässä salissa. Lopulta vain ammattikorkeakouluyhteisöä vahvistamaan ja opiskelijoiden oikeuksia turvaamaan tarkoitettu oppilaskuntien automaattijäsenyys pudotettiin laista pois. Kaikista ammattikorkeakouluista on tehty osakeyhtiöitä. Poikkeuksena tästä on poliisiammattikorkeakoulu. Väitän, että osuuskunta olisi ollut osakeyhtiötä parempi vaihtoehto ammattikorkeakouluille. Tälle väitteelle haen perusteluja väitöstyössäni. Olen tutkinut keskeisiä taloudellisen toiminnan organisoitumismuotoja, ennen kaikkea osakeyhtiötä. Tarkastelin niitä odotuksia, joita osakeyhtiömuodon käyttöön kohdistetaan erityisesti sellaisissa tilanteissa, jossa toiminnan tarkoitus ei ole voiton tuottaminen omistajilleen. Hain vastausta kysymykseen, mitä oikeudellisia ja muita odotuksia osakeyhtiömalliin kohdistettiin, kun se valittiin opetus- ja kulttuuriministeriön toimialaan kuuluvien ammattikorkeakoulujen ainoaksi organisoitumismalliksi. Arvioin myös sitä, mitä seurauksia osakeyhtiömallin valitsemisesta ammattikorkeakouluille voi olla. Lisäksi esitin vaihtoehtoisia ratkaisuja ammattikorkeakoulujen oikeushenkilöllisyydeksi. Erityisesti kohdistin tarkastelun osuuskuntaan. Teoreettinen ja käytännöllinen lähestyminen oikeuteen asetetaan usein ikään kuin toisensa poissulkeviksi valinnoiksi. Tällainen teoriavastaisuus on turhaa. Ihmisen tulkitsema todellisuus on kuitenkin aina teorian läpitunkema. Teoria on kaikissa havainnoissamme, tulkinnassamme ja selityksissämme. Te kuuntelette puhettani ja sijoitatte sanojani aikaisemmin kuulemaanne ja omaksumaanne ja samalle teemoitatte ja tyypitätte. Osa aatoksistanne keskittyy normatiivisiin teorioihin, jotka koskevat frakin käyttämistä väitöstilaisuudessa. Teoriavastaisuuden sijaan on parempi keskustella siitä, minkälainen käytetty teoria on. Onko se perusteltu, johdonmukainen, ovatko sen seuraukset hyväksyttävissä, onko se testattavissa tai ylipäätään mielekkäästi ilmaistavissa. Onko teoria tieteellisesti kestävä? Haluamme niin oikeuden tutkijan kuin lain tulkitsijan ja säätäjänkin perustavan toimensa kelvolliseen teoriaan. Minä valitsin keskeiseksi teoriaperustaksi systeemiteorian. Hyvät perustelut valinnalle ovat tässäkin tapauksessa jälkikäteisrationalisointia. Tosiasiassa kävi niin, että tapasin Kari Kantasalmen sattumalta monen vuoden jälkeen uuden ylioppilastalon pihalla. Kahvia juodessamme kerroin väitöskirjaideoistani ja hän kehotti tutustumaan Luhmannin systeemiteoreettiseen ajatteluun. Samalla hän mainitsi, että Luhmannin kirja on akateemisessa alennuksessa. Toivottavasti tämä tarina ei leviä tämän salin ulkopuolelle. Tartuin siis eräänlaiseen alennuskoriteoriaan, mutta en ole katunut. Tosin dosentti Kantasalmi pisti minut sitten myöhemmin toisena esitarkastajana lujille, mutta se on toinen tarina.
Niklas Luhmannin mukaan modernin yhteiskunnan tärkeimmät osajärjestelmät ovat suuntautuneet kukin omaan erityiseen tehtäväänsä. Juuri tämä selittää sekä yhteiskunnan suorituskyvyn että ennennäkemättömän monimutkaisuuden. Näitä osasysteemejä Luhmann nimittää funktiojärjestelmiksi. Sellaisia ovat oikeus, talous, tiede, politiikka, uskonto ja kasvatus, mahdollisesti myös taide ja hoiva. Tämä eriytyminen on funktionaalista. Kukin osajärjestelmä täyttää kokonaisjärjestelmälle, yhteiskunnalle jotain erityistä funktiota. Jokaisella järjestelmällä on oma koodinsa, eivätkä nämä järjestelmät osaa suoraan kommunikoida keskenään. Tähän tarvitaan erilaisia sideinstituutioita ja rakenteellisia kytkentöjä, muun muassa sopimuksia, osakeyhtiöitä, yliopistoja ja ammattikorkeakouluja. Tutkimukseni aloittamisen jälkeen tutkimusteemani on muuttunut entistä ajankohtaisemmaksi. Vaikuttaa välillä siltä, että tarkoitus on ammattikorkeakoulujen lisäksi yhtiöittää kaikki muukin. Terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, liikenneväylät, valtion omistajaohjaus, ehkä myös ammatillinen koulutus ja lukiot. Metsät menivät jo. Odotukset ja perustelut vaihtelevat ja muuttuvat tilanteen mukaan ja tarvittaessa. Yhteistä on omassa työssäni tunnistama corporate drift. Ehkä olisi helpottavaa ja ahdistusta vähentävää, jos maailma ei olisi niin monimutkainen kuin moderni yhteiskunta on. Ehkä olisi rattoisaa, jos kaikki olisi talouden koodiston määräämää yhtiötä. Modernin yhteiskunnan monimutkaisuus ja vaihtoehtojen paljous ovat tutkimukseni keskeisiä taustaoletuksia. Tämä monimutkaisuus on runsautta, vapautta, hoivaa, tiedettä ja taidetta. Olemmeko valmiit luopumaan tästä? Australialainen Max Barry kertoo kirjassaan Jennifer Government yhteiskunnasta, jossa kaikilla on sukunimen tilalla sen yhtiön nimi, jonka palvelussa henkilö on. Jennifer on tässä kirjassa harvinaiseksi käynyt julkisen vallan edustaja. Minun nimeni olisi nyt Jukka Laurea, monen Jukka Delta vuoden jälkeen. Minusta kyse on dystopiasta, mutta voin tietenkin olla väärässä. Tästä kirjasta on tehty myös elokuva. Itsekin odotan sopimustarjousta. Sarjakuvan te olette jo saanutkin. Koulutuksen ja tieteen lisäksi uhanalaisena on myös oikeus sellaisena, kun me sen tunnistamme. Monikansalliset yritykset ja yksityiset organisaatiot tuottavat oikeuden syrjäyttäviä käytäntöjä. Kansainvälisiä sopimuksia haluttaisiin noudattaa vain niiltä osin, kun taloudellinen tarkoituksenmukaisuus sallii. Eikä Suomeen löytynyt ensimmäistä kertaa edes oikeaa oikeusministeriä, vaikka tehtäviä otona hoitava henkilö alkaakin päästä asioista jyvälle. Ehkä vallan käytävillä ollaan sitä mieltä, että oikeus on vain länsimainen anomalia. Outo väliaikainen tapaus, josta on jo aika luopua suurempien, lähinnä taloudellisten päämäärien vuoksi. Jos näin on, eikö olisi reilua kertoa tämä avoimesti? Tutkimukseni yhdistää sosiologiaa, yhteisö- ja hallinto-oikeutta, oikeushistoriaa, kauppatieteitä ja korkeakoulupedagogiikkaa. Sitä voisi kutsua yhteisöoikeudella maustetuksi oikeussosiologiaksi tai oikeussosiologialla terävöitetyksi yhteisöoikeudeksi. Kyseessä voi olla law in context tai professori Panu Minkkisen sanoin social legal light tutkimus. Oikeuden hevit-tutkijat ovat erikseen. Tutkija, tiedemies minussa huolestui, mutta juristi hyrisi tyytyväisyyttään, kun toisessa, eli Kari Kantasalmen esitarkastuslausunnossa, todettiin minun argumentoivan kuin osuuskuntamuodon puolustuksen asianajaja. Muistan vielä vuodelta 1983, kun Sakari Hänninen sanoi tässä samassa salissa väitellessään, että minä on monimäärityksinen. Tosin me suomalaiset olemme tienneet tämän aina. Meistä ja miehistä on moneksi.
Valistunut juristi ei antaudu etsimään raivokkaasti vain niitä perusteluja, jotka tukevat päämiehen, asiakkaan, työnantajan kantaa tai tutkimusväitettä ja valittua teoriaperustaa. Kuitenkaan päämiehen perusteltuja odotuksia ei voi eikä tule sivuuttaa, ja väittelemään tänne on tullut. Ammattikorkeakouluista tehtiin osakeyhtiöitä. Ilmeni, että niin odotusten muodostumisessa kuin päätöksentekoprosessissakin oli kyse poliittisesta ohjauksesta, tiedostetusta tai tiedostamattomasta teoreettisista valinnoista ja myös arkisesta unohtamisesta ja lisäksi ihan tiedon puutteesta. Julkisuutta asian valmistelussa ja tavoitellun osakeyhtiömuodon tavoittelussa annosteltiin taitavasti. Voi olla, että kyse oli maalaisjärkeen ja street wisdomiin verrattavaa virastojen viisautta. Mene ja tiedä. Annettuun ohjaukseen pohjautuvia ratkaisuja käytettiin seuraavan vaiheen perusteluina. Kirjasta voitte lukea lisää. Systeemiteoria oli minulle puskuri helppoja ja houkuttelevia selitysmalleja vastaan. Yhteiskunta ja sen toiminnot näyttäytyivät monimutkaisina, vaikkakaan eivät käsittämättöminä järjestelmiä. Kuitenkaan systeemiteoria ei osoittautunut oikeuden superteoriaksi, joka perustelisi muiden yhteiskuntaa koskevien teorioiden torjumisen oikeudellisessa tutkimuksessa, päätöksenteossa tai muussa oikeudellisessa käytännössä. Näyttää päinvastoin siltä, että oikeuden ja oikeustieteen tulee kääntyä tapauskohtaisesti eri tieteenalojen ja tutkimustraditioiden puoleen. Tätä edellyttää myös teorian kuvaama yhteiskunnallisten järjestelmien eriytyminen. Esimerkiksi minä tutkimuksessani voinut sivuuttaa kasvatustieteessä tehtyjä huomioita ja kehitettyjä teorioita. Tällainen tutkimus- ja tulkinta-asenne samalla säilyttää oikeuden merkityksen, itsenäisyyden ja omaleimaisuuden, torjumalla oikeudelle vieraiden järjestelmien ja teorioiden ylivallan. Osakeyhtiön toiminnan oletettuna tarkoituksena on tuottaa voittoa osakkeenomistajille näiden osakeomistuksen suhteessa. Osakeyhtiö sinänsä on modernin maailman hienoimpia luomuksia, erinomainen apparaatti tarkoitettuun tehtävänsä siinä, missä esimerkiksi astiankuivauskaappikin. Osakunnasta tuli jokaisen kunnon tarinan edellyttämä sankari osuuskunnasta. Osuuskunta on koeteltu, mutta nykymuodossaan myös moderni ratkaisu. Osuuskunnan tarkoituksena on taloudellisen toiminnan harjoittaminen osuuskunnan jäsenten taloudenpidon tai elinkeinon tukemiseksi. Jäsenet käyttävät hyväkseen osuuskunnan tässä tarkoituksessa järjestämiä palveluita. Osuuskunta muovautuu osakeyhtiötä paljon luontevammin hoitamaan ammattikorkeakoulujen perustehtäviä. Mukaan jäseneksi voitaisiin ottaa myös korkeakouluyhteisön jäsenet, eli opiskelijat, opettajat ja muu henkilöstö. Monia tähän liittyviä ratkaisuja ja hyötyjä olen esittänyt kirjassani. Minulla on siis unelma eräänlaisesta vapaiden oppijoiden vapaasta liitosta. Keskeistä olisi yhteisömuodon antama tuki opetukselle ja oppimiselle. Vähäpätöinen asia ei sekään, että osuuskuntaa on vaikea, ellei mahdotonta myydä veroparatiisien kautta rahoja kierrättäville toimijoille. Osuuskuntamuodossa voisi piillä ratkaisu myös sosiaali- ja terveysalan yhtiöittämisfirmaan. Nyt hallituksen olisi vain löydettävä joku, joka olisi tätä asiaa tutkinut. Jos joku löytyisikin, niin tyyppi on varmaan kallis. Minulle on tärkeää päästä väittelemään tässä Portaniassa. Isäni Tauno oli 50-luvulla kirvesmiehenä rakentamassa tätä rakennusta ja samalla Suomea, jossa vielä toistaiseksi vähävaraisenkin perheen kasvatti, voi opiskella ja koittaa siipiään. Oma ehdotukseni on, että ei luovuta tästä mahdollisuudesta. Se ei tarkoita sitä, että kaiken tulisi jatkua samanlaisena. Yhteiskunnan kontingenttia luonnetta, mahdollisuuksien kirjo aloittaa myös väitöskirjan. Arvon ihmiset, monia, ellei jopa useimpia lakeja on syytä noudattaa.
Niiden avulla voimme vakioida odotuksiamme ja lieventää väistämättömiä pettymyksiä. Itse olen noudattanut tätä työtä tehdessäni ainakin yliopistolain 2. pykälän kehotusta ja pyrkinyt palvelemaan ennen kaikkea isänmaata ja ihmiskuntaa. Se oli mieluisa tehtävä. Lisäksi on myönnettävä, että oli myös hauskaa.